Reppulikkujen tervehdys sellaisista maisemista, joihin haaveet mun toi. Tässä on ollut monia armollisia vuosia välissä, ainakin pari, ettei oikein vakavalla otteella ole näihin hommiin päässyt. Lähin kattoo vähän korpihillaa. Joskus tää löytynyt jo on, vaikka tässä on vasta varttitunti tarvottu. Lompakko olisi kannattanut jättää autoon, sen verran kuitenkin täällä upottaa. No rinkka tuolla nyt on, siellä on evästä, että vaikka olisi toisinkin päivän täällä mettässä ja juotavaa ja parit ämpärit. Se on aika kivaa aurinkoa, mutta on myös tuulta. Näin eläkeläisenä täällä on ihan mukava tarpua. Jonkun verran kinnaa oikea jalan takapohje. Mutta se vertyy tässä päiväaikana, kun tuonne puolille tarvotaan täällä. Annan uuden raportin sitten, jos tulee päätä hoimaavia poimintatuloksia tämän päivän aikana. Vielä odotukset ei ole suuret, mutta maastot on tutut. Tässä Käsivarsi-Lapin ja Hangon välimaastossa tällä hetkellä on etenemässä. Eli siitä voitte suurin piirtein päätellä aika tarkastikin, että missä kohdalla tällä hetkellä on. Eikö nämä nyt aika tutulta näytä nämä maisemat, kun katsotaan niin teidänkin silmiin. Eli täällä mä oon ollut ennenkin, niin kuin muistatte varmasti. Heippa rallaa iltaa!